erilaisten juhlien alla tulee monella asiaa kultasepän liikkeeseen. Kultagalleria Ailio on vastikään loikannut upouusiin tiloihin toiselle puolen kauppakatua Jyväskylässä. Kokemusta ja näkemystä korujen myyntiin heillä on jo kymmenien vuosien ajalta. Hanna Hyvönen, kerro, minkälainen kultasepän liike on Kultagalleria Ailio? Me ollaan hyvin semmoinen perinteikäs, Jyväskylässä jo yli 30 vuotta toiminut yritys. Ja meidän juurethan johtaa jo yli 60 vuoden taakse, jolloin alkoi meidän kultasepän verstas. Ja tämä sitten on perustettu sen kultaseppätoiminnan vähän niin kuin jatkeeksi. Mitä kaikkea te myytte? Minkälaisiin tarpeisiin teillä vastataan? No, lähinnä kaikkiin, mitä voi nyt tulla ihmisellä elämässä korujen ja kellojen saralla. Että me autetaan ihmistä löytämään itselleen mieleiset tuotteet, oli se sitten kultakoruja, hopeakoruja tai kelloja ranteeseen tai seinälle. Tarjotaanko teille minkälaisia muita palveluita kuin ihan tätä korujen myyntiä? Kaiveruspalvelu kuuluu meillä olennaisena osana myöskin tarjontaan, että sekä käsin että konekaiverusta tarjotaan meiltä ostettuihin tuotteisiin lähinnä. Sitten myöskin kellojen pienet korjaustyöt ja paristonvaihdot ja sellaiset. Ja tehtaalta tarjotaan myös sitten ihan tilausvalikoimaa. Kyllä, ilman muuta. Että jos vaan tarvetta ilmenee kultakorujen suhteen, että ei löydy meidän suoraan valikoimasta oikeanlaista tuotetta, niin sitten voi sopia treffit tänne kultasepän kanssa ja voidaan yhdessä sitten kartoittaa sitä, että mikä se tarve on ja suunnitella itselle ihan uniikki koru. Minkälaiset on sitten teidän tuoteryhmät, mitä myydään? Mitä kaikenlaisia merkkejä esimerkiksi täältä löytyy liikkeestä? Tietenkin meidän ykköstuote on meidän omat kultaset timanttikorut, josta löytyy sitten sormuksia, korvakoruja, riipuksia, solmioneuloja, kalvosinnappeja, kaikkea mitä nyt yleensäkin koruista. Sitten löytyy Kalevalakoru vahvana toisena brändinä. Sitten löytyy Lumoavaa, myöskin suomalaista hopeaa. Ritva-Liisa Pohjalaisen korut on nyt tullut meille uutuutena. No sitten kelloissa löytyy DKNYtä, Kanttia, Seikoa meidän semmoisena päämerkkinä ja muutamia muita pienempiä merkkejä sitten siinä mukana. Toki seinäkellojakin vielä jonkun verran menee ja kummilahjoja ja sen sellaista. Että ja pöytähopeat ja kristallit yleensä? Pöytähopea totta kai ja kristallit, ne pitää pintansa vuodesta toiseen. Kristallissakin on nykyään hiukan modernimpaa vaihtoehtoa myös saatavilla, että ei tarvitse olla välttämättä perinteisen kristalliystävä löytääkseen jotain mieleistä niistä. Minkälaiset ihmiset sitten on Kultagalleria Ailio asiakkaita? Osaatko rajata sitä ollenkaan, että minkälaiset ihmiset täällä käy? En. Voin sanoa, että ihan kaikenlaiset ihmiset. Kaikki toivotetaan tervetulleeksi. Voi sanoa, että keskimäärin ehkä laatua arvostavat on sellaiset, jotka meille tulee. Näitähän löytyy kaikista ikäryhmistä, että kenelle laatu kelpaa ja jotka sitä nykyään vaatii. Ja monenlaisiin tarpeisiin vastataan, kyllä, että kaikenlaiset elämäntilanteet. Ilman muuta. Että ihan kasteesta ja nimeä annosta ja sitten kaiken maailman hääpäiviin on 60-vuotishääpäiviä ja näin, jotka on aina ihania tavallaan rakkaustarinoita siinä taustalla. Monesti saattaa olla, että on hankittu meiltä esimerkiksi kihlat ja sitten ollaan juhlistamassa jo pitkää yhteistä taivalta. Ja me ilolla toivotamme tervetulleeksi kaikki. Sulhasen sormus on tyypillisesti yksinkertaisempi ja leveämpi kuin morsiammen. Vaikkei miehen sormuksessa yleensä ole timantteja, ei sormuksen tarvitse olla tylsä. Erilaisia muoto-, koristelu- ja värivaihtoehtoja löytyy kyllä. Samat yksinkertaisemmat mallit ovat suosittuja myös naisen kihlasormuksena. Entäs sitten muuten morsiamme hääasu, siihen halutaan usein ostaa muutkin yhteen sopivat korut eikä vaan sitä sormusta, niin minkälaisia koruja siihen tarkoitukseen ostetaan? No tokikin sen lisäksi, että meiltä löytyy meidän omat kultaiset, usein timanteilla varustetut korut, niin helmet on hyvin sellainen yleinen vaihtoehto. Toki siis myös hopeakorut, jos näyttävyydessään haluaa jotain modernimpaa linjaa, mutta helmet pitää aina pintansa. Kerro, minkälaisia erilaisia helmiä on, miten helmet jaotellaan, minkä näköisiä niitä löytyy? No, pääjaottelu voi sanoa, että on suolaveden nauhat ja makean veden nauhat, joista nykypäivänä makean veden nauhat on ylivoimaisesti suositumpia, jotka
uskoisin, että johtuu ihan hintatekijöistä. Toki suolaveden nauha on se perinteinen ja arvostetumpi, jossa usein on syvempi hohto kuin makean veden nauhassa. Eli suolaveden nauhassa esimerkiksi tässä on hyvin kaunis malli, aika tuommoinen perinteikäs koko tuossa helmellä ja hiukan vaaleanpunertavaan taittava sävy, joka on katsottu perinteisesti kauniimmaksi ja paremmaksi kuin sitten keltaiseen taittava sävy. Sitten perinteisen lisäksi ja perinteisen koon lisäksi, niin tästä esimerkkinä makea veden nauha, joka on hiukan tämmöinen kookkaampi eikä täysin pyöreä malli, joka hyvin käy myöskin hääeleganssiin kookkaampana ja sitä myötä erottuvampana. Sitten taas jos haluaa oikein, jos voi sanoa, että räväyttää tämmöistä runsaampaa, vähän jopa kuninkaallista tyyliä, niin sitten löytyy tämmöinen oikein moninkertainen nauha, joka varsinkin jos on hyvin avonainen kaulaukko, niin tavallaan niin kuin kehystää sitten morsiammen ihan eri tavalla kuin se, että olisi vaan paljas kaula. Sitten ihan valkoisten helmien lisäksi ja perinteisten niin kuin vesihelmien lisäksi käytetään kivihelmiä, joista tässä nyt esimerkkinä esimerkiksi on vuorikristallia ja ruusukvartsia, joka on tämmöistä vähän hentoa vaaleanpunasta ja sitten tuommoista vähän niin kuin jäistä versiota. Sitten yhdistellään jonkun verran muranollaisia helmiä ja aitoja kiviä myöskin niin, että siinä tulee hiukan väriä, että näitä voi ajatella käytettäväksi sekä juhlassa että arjessa. Vaaleanpunainen on hyvin semmoinen, voisi sanoa, että perinteinen suosittu väri valkoisen lisäksi. Tässä tämmöinen vähän kookkaampi versio jälleen. Samaten harmaa, joka voisi sanoa, että suomalainen arvostaa sitä, että koru käy kaiken kanssa. Ja harmaa sävy tietenkin neutraalina, niin käy ihan yhtä lailla. Ja pikkusen kuitenkin sitten eri kuin että olisi aivan perinteinen valkoinen nauha. Sitten kun ostetaan valmistujaislahjaa, niin kello on varmaan varsinkin miehille semmoinen yleinen arvolahja, mikä säilyttääkin sen arvonsa sitten vuosien aikana. Niin minkälaisia niitä sitten teiltä löytyy? No ihan laidasta laitaan löytyy kaiken ikäisille. Meillä päämerkkeinä on Seiko, Kant ja DKNY. Ja niissä niin löytyy sekä perinteisempien teräskuoristen mallien rinnalla, niin nyt hyvin ajankohtaista punakullan sävyä, joka on hiukan punaisempaa kuin mikä sitten keltakullan sävy. Ja niissä miehillä on paljon yhdistetty mustaa ja punakultaa, kun taas sitten naisilla enemmänkin valkosta ja punakultaa. Keraamisuus varsinkin naisten kelloissa on paljon pinnalla sekä valkoisena että mustana. Eli sekä miesten että naisten kelloissa paljon on tarjolla tämmöistä kronografia, jossa on mittaristoja. Ja joko niissä on ihan oikea funktio tai sitten ne on tehty ihan vaan ulkonäön vuoksi. Eli tämmöistä sporttisuutta korostetaan paljon. Jos sitten puhutaan erilaisista mieltymyksistä erilaisille miehille, niin minkälaisia erilaisia kelloja sitten ostetaan? Eli ikä vaikuttaa yllättävän paljon kelloissa, että vanhempi ikäluokka on tottunut siihen, että kello on hiukan huomaamattomampi ja ohuempi ranteessa kuin mitä sitten nuoret nykyään kaipaa. Mutta että sanotaan, että semmoinen, että jos miesten kelloista ajattelisi sellaista aika lailla jokaiseen makuun, niin juurikin nämä tässä keskellä olevat kronografit, jotka nyt sattuu olemaan Seikon uutuuksia, niin uskoisin, että on aika varma valinta monen ikäiselle miehelle. Naisten kelloissa on pikkuhiljaa ollut nähtävissä myöskin vähän perinteisempi, pienempi koko, kun monta vuotta vallalla oli tämmöinen selvästi kookkaampi kello. Joskin niitä menee edelleen, niin huomaa, että nämä nostaa päätään nämä perinteisemmät koot. Sitten sporttinen mies tahtoo juhlakellostaankin varmaan vähän
vähän erilaisen kuin sitten semmoinen klassisen tyylikäs. Kyllä, kyllä, monesti. Että tietenkin nahkaranneke tuo sitten semmoista vähän, voi sanoa, että juhlavuutta semmoiseen hyvin sporttiseen, massiiviseen kelloon. Et joskin ihan omasta mielestäni hyvin, niin tämmöinen, tosi jos nyt voi sanoa, että formulamainenkin kello, niin menee mukavasti puvun kanssa. Eli kerro siitä, että mitä kun naiselle annetaan lahjaa Kultasepän liikkeestä, niin mitä ne sitten on yleensä? No, kultakorujen lisäksi niin brändit on hirveän iso juttu nykypäivänä. Eli Kalevala-koru on tietenkin se, voi sanoa, että etulinjassa näissä brändeissä. Ja heitä löytyy nykyään paljon tällaista modernimpaa linjaa niiden perinteisten lisäksi. Sitten esimerkiksi tässä naisen ääni on sellainen, mikä on ollut jo useamman vuoden ajan niin kaikenikäisille naisille hirmu suosittu, että todella erityyliset ihmiset pitävät siitä, ja siinä tietenkin nuo värikivet hiukan tuo siihen sellaista lisää, että voi omien mieltymysten mukaan ajatella. Sitten paikallista osaamista löytyy tässä näin Pia Westerbergin korut, jotka on emalikoruja. Ja sitten Lumoava on nykyään todella vahva brändi, suomalainen myös, ja hopeakoruja ja joitain kultakoruja. Heillä on tämmöinen hyvin selkeä, moderni linja, joskin löytyy myöskin koristeellisempiakin malleja. Ja siellä löytyy kautta linjan jokaisesta sarjasta, voi sanoa, että korvakorua, riipusta, rannekorua ja niin edespäin. Sitten Ritva-Liisa Pohjalaisen korut edustaa tällaista hyvin modernia, selkeää, näyttävää, lähes veistoksellista tyyliä. Sitten on tämä meidän oma hopeakorumallisto, jotka on osittain ihan vanhoja, mutta sitten myöskin uustuotantona vähän niin kuin vanhan henkisiä koruja, mutta niissäkin hyvin selkeä linja. Osaatko poimia joitakin suosittuja yksittäisiä tyylejä, niin kuin korusarjoja, mitä menee paljon, mistä ihmiset kovasti pitää? No eli aiemmin tuossa mainittiin toi Kalevala-korun naisen ääni, mutta sitten Lumoavalta löytyy esimerkiksi tämmöinen kuin pihla tässä, josta löytyy montaa erilaista, että hiukan tuommoista kookkaampaa riipusta ja sitten taas vähän hennompaa. Mutta että kasviaiheet voi sanoa, että on ehkä aina ollut sellaisia suomalaisen naisen mieleisiä koruja. Eli Kalevala-korulta yksi myöskin niin kuin vuosia jo pintansa pitänyt korusarja on tämä Lumikukka, jossa tuo pronssi on harjattu tuommoiseksi hyvin kultamaiseksi. Ja siihen on tullut tässä viimeisen muutaman vuoden aikana hiukan uusia osiakin, jossa on valittu vaan tavallaan yksi terälehti. Ja siinä tulee hyvin esiin nimenomaan tuommoinen harjattu vähän hohtava pinta, jota on kautta linjan hopeakorussa ollut viime vuosina aika paljonkin nähtävillä. Kalevala-korulta löytyy myöskin tätä perinteisempää linjaa perinteitä arvostavalle käyttäjälle. Ja niissä varsinkin nämä palloaiheet pitkässä ketjussa on viime vuosina ollut sellaisia ihmisten suosikkeja. Ja niissä tietenkin pronssi, kultaa edullisempana materiaalina pitää edelleen kuitenkin omaa jalansijaansa sitten lämpimämmän sävyn ystävien keskuudessa. Arvolahjaa ostaessa on aina turvallisinta tiedustella saajan omia mieltymyksiä. Näin päivän sankari voi saada juuri toiveidensa mukaisen lahjan.